Onko tämä tuttu tilanne? Pitkän päivän jälkeen haluaisit vain rentoutua kylmän huurteisen seurassa, mutta yllättäen huomaatkin, että juomasi on umpijäässä. Ei hätää, sillä Subsireenia käyttämällä tämä ei ole enää ongelma. Yksinkertaisesti aseta Subsireen juoman kylkeen, valitse haluamasi lämpötila ja odota rauhassa, kunnes juomasi on nautittavan kylmää. Ei enää turhaa käyskentelyä jääkaapilla. Subsireen ilmoittaa suoraan puhelimeesi, kun juomasi on tarpeeksi kylmää. Ei enää räjähtäneitä tölkkejä, ei enää hileisiä tai umpiaisia juomia. Subsireenin avulla nämä ongelmat ovat historiaa. Eikä tässä vielä kaikki. Subsireenin kanssa saat ilmaisen hihan juomallesi. Irrota vain anturi ja hiha pitää juoman kylmempänä pitkään. Säästät selvää rahaa sähkölaskuissasi. Mitä vielä odotat? Kokeile jo tänään!